Kiitoksia kutsusta tulla luennoimaan ja tosiaan mä kerron ö, kokemuksia ESPLstä ja, ja tota, noin, niin tuun tuolta lastenklinikalta, joka on tämmöinen tertiäri lastensairaala Suomessa oikeastaan ainut näin iso. Eli koko sairaalassa on noin 250 potilaspaikkaa ja jos tehdään tämmöisiä prevalensseja, niin, niin silloin otetaan mukaan yleensä noin 170 potilaspaikkaa, eli noin tämmöiset akuuttivuodeosastopaikat, ja tehoosastopaikkoja on 23, siinä on tämmöinen ää, sekateho ja, ja sitten vastasyntyneiden tehosastopaikat. ja niin kuin kaikki tietää, niin me odotetaan siitä uutta lastensairaalaa, joka itse asiassa niin kuin rakentuu ihan tähän, se tuli tästä, niin tästä niin kuin oikeastaan toi pää, nämä kytkeytyy myöskin vähän toisiinsa, itse rakentuu siihen ihan viereen. Ja tarkoitus oli mun mielestä 2018, että me päästään sitten sinne siirtyy. Ja vastasyntyneiden teho-osasto sai uudet tilat naisten klinikalta justiinsa. Ja tässä on sitten meidän pieni tehokas tiimi. Mä katsoin, että kuvali vuodelta 2013 ja päivääkään ei ole vanhennuttu. Sen lisäksi meillä on kyllä sitten kolmisen muutakin infektiolääkäriä tota niin sairaalassa toimii, mutta, mutta Infektolääkäri Harri Sakseen vastaa sairaalahygieniasta infektioiden torjunnasta niin kuin muun kanssa. Tässä on uudet ESP-tapaukset HUS Lasten klinikalla vuosien saatossa, että mä olen ollut aika kauan hygieniahoitajana, että mä tulin 2003 ja sitten nämä käppyrät on niinku siitä asti. Ja jos nyt katsoo, niin tässä näkyy hyvin tässä 2016-2015, että, että tota, nämä turvapaikanhakijat ja maahanmuuttajat, että 2016 niin näitä seulontanäytteistä tuli näitä uusia ESP-tapauksia noin 30 ja 13 oli näistä virtsatieinfektioista, jotka usein on niin päivystyksestä sisään tulevilla lapsilla. Ja tästä mä kerron nyt tästä muutamasta epidemiasta, jotka me ollaan tunnistettu näitä ESP-epidemioita. tässä näkyy ne, millä ajanjaksolla ne menee, ja tässä on tämä ensimmäinen. Ja tämä tapaus tai juttu oikeastaan alkaa meidän ja oikeastaan alkaa ja on niin kuin meidän kastrokirurgisella pienten lasten osastolla. Ja, ja se tota, alkoi vuonna 2007 tota itärajan takaa meille siirtyi yksi tota noin, niin pieni potilas, jo, jolla ö, todettiin virtsassa klepsiella pneumonia. Ja sitten sen jälkeen siellä osastolla rupesi pompsahteleen uusia, niin kun ensin niin virsat ja infektioissa uusia tapauksia, ja sitten loppuvuodesta 2007 ruvettiin seuloon sitä osastoa säännöllisesti. Ja niitä löytyi niin, että, että niitä löytyy yhteensä kymmenen sieltä sieltä 2007. Ja se ensimmäinen oli tosiaan klepsiella pneumonia, mutta niitä löytyi sitten enterobakteidikloakkeita ja klepsiella oksytookaa ja, ja E. coli. Ja, ja tota, tosiaan säännöllisesti seuloon ja sitten päästiin vuodelle 2018, niin pääsiäiseen mennessä oli tullut kuusi uutta, uutta äh, anteeksi, kymmenen uutta tapausta, niin että seitsemän oli näitä seulontanäytteitä, kaksi löytyi verestä ja yksi löytyi haavasta. Ja siinä vaiheessa, mä kerron mitä kaikkea tässä välissä oli tehty, mutta tämä tarina loppuu siihen, että se osasto pistettiin kiinni ja se tuota remontoitiin täysiksi uusiksi. Eli tämä oli semmoinen osasto, mikä, mikä, oli, tuota, lastenklinikkahan on rakennettu joskus 41-42 ja sen jälkeen sille osastolle ei ollut juurikaan tehty mitään suurempi niin suurempia remontteja. Mä kerron Ennen tätä luentoa, että siellä oli vannoina oli semmoisia Ruotsista sodan aikana saatuja taikina tiinuja jostain leipätehtaasta. Ja sitten niihin on laitettu pyörät ja noissa sellaisia metallisia. Sinänsä hyvin toimivia, mutta ehkä nyt on mennyt aikansa ohitte. Eli osasto pääsiäisenä pistettiin kiinni ja, ja nämä kantajapotilaat, tunnetut kantajat menivät infektiosastolle ja, ja sitten nämä muut potilaat siirtyivät siirtyi tuota, viereiselle osastolle. Ja sen jälkeen löytyi vielä muutama potilas, mutta, mutta tuota, ei oikeastaan enempää. Ja tosiaan, kun se osasto remontoitiin, niin neljöikään ei tullut tietystikään lisää. Mutta sinne tuli kosketusvapaat liukuovet huoneisiin, hoitotarvikkeita niin kuin ne, ne, kaseeras ja saneeras ihan hirveästi. Sitä ennen siellä oli tavaraa ihan niin kuin just tuolta sotaa valmistautumassa. Ja, ja tota, osastolle tuli kaksosainen huoltohuone, mikä, oli niin kuin, mikä tällä hetkelläkin on lastenklinikalla klinikalla poikkeuksellista. Että se on aina ollut niin kuin, yl, Nyt oli läpi antava pesukone ja kuivauskaappi, niin kuin, jossa leluja erityisesti kuivattiin ja muutakin tavaraa. Tämä on tämmöinen kastorikirurginen osasto. Niin lisää paljon oli semmoista mittausta ja, sen tapasta juttua niiden eritteiden kanssa. Remontissa osaston oma leikkihuone poistui kokonaan, että sitä ei enää ollut ja, ja tässä selvästi merkittävänä apuna oli tämä osaston vastaava kirurgia ja hänen niin painava teksti, että se osasto meni kiinni ja me saatiin remonttirahat niinku suicide. Osastolla pidettiin tosi paljon koulutuksia, asiasta tietysti tiedotettiin myös myöhin yksikköihin, niin kuin teho ja, ja muille, että tiedettiin, että me ei ole välttämättä aina tiedetty, että onko joku kantaja vai ei. Ja osastohoitokäytäntöihin tosiaan tuli tosi paljon muutoksia, no huomasin, että tämä on 2008, niin, niin, niin silloin oli vielä tai ennen sitä tapana esimerkiksi, kun se on alle kaksi vuotiaiden osasto, eli siellä ei, ole, siellä ei ole, tota noin, niin vesoja ja suihku vielä tänä päivänäkään, mutta niillä oli sellainen tapa esimerkiksi, että ne otti jokainen jonkun lapsen ja meni kahvihuoneeseen ja kahvitteli ja ne lapset olivat sylissä, ja, niin se on loppu, että potilaat hoidetaan potilashuoneissa. Ja aamutoimiin tuli nämä essut ja suojakäsineet. Jos muualla suojakäsineistä puhutaan, että ei saa käyttää, niin siinä vaiheessa ruvettiin puhumaan, että nyt pitäisi käyttää. Ja, ja tota, myös näiden potilaiden lääketieteellinen hoito kehittyi, eli nämä suolistopotilaat, niin siellä oli ollut aikaisemmin vuosi tolkulla joku potilasosastolla, niin nyt, nyt tota, niiden IV-nutriitiot ja, ja, muut niin samaan aikaan onneksi, niin, niin nämä vaikeat suolistopotilaat pääsivät aikaisemmin kotihoitoon. Ja tosiaan osastoa seulottiin kolmen kuukauden välein niin, kuin, niin, että nämä pitkäaikaiset yli kolme viikkoa olleet niin seulottiin. Tässä on tota, siitä 2008 ohjeesta niin kuin pieni pätkä, mutta että itse kun kävin näitä lävitse, niin justiin kattelin, että, ää, että tota, yritettiin jakaa sitä osastoa kahteen osaan, mutta osasto sinänsä ei ollut kovin pitkä, että jos oli tästä tonne, niin hyvä, niin että siinä, niin kuin Tällä puolella olisi ne tunnetut kantajat ja tällä puolella olisi niin sanotut puhtaat, niin ei se kyllä niin kuin toiminut. Ja rattailla sai mennä tai ei rattailla ja, ja sille että, että se oli kyllä aika sitten haastavaa. Mutta sen jälkeen ne pääsi uusiin tiloihin 2009 ja, ja sitä seulottiin ja, ja ei todettu, että ilmeisesti pinnoilla ja tiloilla, mitään selvää ei tiedetty, että miten ne meni, että oliko ne kädet vai hoitovälineet vai mitkä, vai mitkä, vai lelut, vai mitkä siellä levitti sitä. Mutta se loppui siihen. No sitten 2013. Niin tämä menee sitten teho-osastolle. Teho-osastolla on, tässä on yksi kuuden hengen huone, potilashuone, jossa yksi päivä sitten todettiin, että kirurgisella pienellä potilaalla niin yllätys, yllätys sillä kasvaakin niin kuin E. coli ESPL veressä. Ja, ja, koska on teho-osastosta kyse on tosi huonokuntoisia potilaita, niin, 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 päätettiin seulua se huone ja sieltä löytyikin vierustoverilta niin kuin rektumista sitten seulontanäytteissä. Siinä vaiheessa ei näytynyt ketään muita potilaita, mutta tästä vastapäätä niin oleva potilas niin oli jo siirtynyt pois vuodeosastolle, mutta että koska hänellä oli laajat haavat ja sidevaihdot, niin, niin, tota, niin, mietittiin hänenkin seulomista. Mutta että, ää, me ei ehditty seuloa, kun tässä on sitten se vuodeosasto, mihin hän siirtyi huoneeseen viisi yksin oleen, niin hänen tota, niin kädehaavasta löytyi tämmöinen E. coli ESP-kanta. Tota, siinä vaiheessa ajateltiin, että, että, mahdollisesti niin kuin ihan tällä järjelläkin ajatellen, niin se nyt luultavasti oli niin kuin samaa kantaa. Ja tota, tota noin, niin sitten siinä vaiheessa me ei vielä tiedetty, niin kuin, et, et kuinka varovainen pitää olla. Öö, öö, siinä viereisessä huoneessa oli tämmöinen pikkunen vastasyntynyt, jolla oli tämmöinen uretraläppä. Ja, ja tota, hän oli lievästi polyyrinen ja oli siinä myöskin omassa huoneessaan. Ja kotiutui sieltä sitten loppukuusta ja tarina jatkuu vielä niin, että tämä samainen pikkuvauva, jolla oli ollut tämä, tämä tota, noin, tämä niin tuli sellaisen kahden viikon kuluttua vähän vajaan takaisin taloon niin, että hänellä oli pyölonefriitti eli virtsateinfektio, joka oli noussut tuonne Munoestasolle ja, ja koska oli tota, tiukkaa paikkaa niin kuin paikoista, niin hänet laitettiin poikkeuksellisesti tämmöisen sydänvalvontaosastolle, niin sydänvalvontahuoneeseen, joka on periaatteessa kahden hengen huone, mutta siinä on välissä tuommoinen haitariovi, niin, niin, sitä ovea pidetään auki ja toi tuommoinen lämpö tässä niin kuvaa pesupaikkaa. Eli siellä on yksi tämmöinen pepun pesupaikka ja kylvetyspaikka, missä tota, noin, niin sitten kaikki hoidetaan. Ja, ja tota, sitten kun tuli tieto, että okei, että siellä kasvaakin nyt sitten Virtsassa E ESP-kanta, niin koska tämä on tämmöinen valvontatason huone, niin sitten taas seulottiin tämä huone ja, ja tota, vierustoverille todettiin myöskin E oli ESP-kanta, mutta että tässä naapurihuoneessa näillä kahdella potilaalla ei todettu sitä. Ja, ja tota, siinä vaiheessa tehtiin nyt sitten jo tartunnanjäljitystä ja ruvettiin katsoen, että että missä tämä nyt oikein oli ollut ja miten tämä oli mennyt. Ja otettiin myöskin ää, THL mukaan. Ja tota, THL, onko se nyt tyypittää sitten oikea sana? Tyypitti ne kannat. Ja, ja tosiaan nämä kaikki oli niin kuin yhtenevät, eli leviäminen oli tapahtunut siellä teho-osastolla, sitten oli tapahtunut siellä vuodeosastolla siitä, siitä kädenhaavasta sinne ylihuoneen, siihen vastasyntyneeseen tai lähes vastasyntyneeseen, muutama vuorokauden ikäiseen. Ja sitten kun hän tuli urosepsiksessa takaisin, niin sitten sille vierustoverille. Ja, ja tuota, se mikä tässä oli, niin, niin tässä oli siellä tehosastolla oli tosi tiukka henkilökuntamitoitus. Siinä vaiheessa oli suuria sisäilmaongelmia, siellä oli paljon henkilökuntaa sisäilmaongelmien takia sairasluomalla siellä vuodeosastolla. Tämä potilas, joka tuli teholta, sillä oli paljon haavoja, tosi paljon niin sidenvaihtoja. Sitten tämä, tämä uudet oli taas niin polyuurinen ja tarvi paljon valvontaa ja huolenpitoa ja, ja tuota, paljon koskettelua, eli kun se potilaan ja varsinkin näiden pienten niin kuin potilaiden hoitosuus kasvaa, niin, niitä paljon enemmän kosketellaan. Eli ajatellaan, että leviämisen ehkäisemiseksi olisi niin, että teho olisi yksi hoitaja ja yksi potilas. Jos on tosi vaikea potilas, niin sitten kaksi hoitajaa per potilas. Vuodelle osastolla pitäisi olla yksi potilas per huone. Varsinkin näitä vaippaikäisiä. Että sanonut, että mun mielestä vauvat ja vaarit kuuluu samaan kastiin, että molemmilla on vaippoja ja niitä hoidetaan. Se leviää. Ja jos vuoden vuodeosaston valvontahuoneessa olisi enemmän tilaa, nämä on niin, niin pieniä huoneita tällä hetkellä, että kun kääntyy näin, niin, niin kuin se peppu osuu melkein niin kuin siihen naapurisänkyyn, että siellä ei esimerkiksi vanhemmat saa olla yötä. Ja tosiaan vaipan vaihdossa pitää olla, olla tuota suojaimet käytössä. Ja sitten näiden vaippojen punnitus, että kerta, äh, niitä pitää aika tarkkaan laskea, että kuinka paljon on tullut eritettä ulos, niin sitten niitä vaippoja sitten nostellaan vaaleja pois ja muuta, että niiden eritteiden kanssa tarkkana. No sitten mulla on vielä yksi, joka on tältä, tältä vuodelta tai tuosta vuodenvaihteesta. Eli potilas A oli taas teho-osastolla ja tota noin, niin hänen silmärähmästään kasvoi tuossa just ennen joulua, niin ESPL. Ja tämä oli tämmöinen pikkuinen vauva, joka oli tullut ö, tuota oli ollut alun perin sairaalassa tullut sitten takia takaisin suoraan teho-osastolle. Ja kartoitus tehtiin niin, että huonetoverit, jotka olivat tuota noin, niin, ketä siellä vielä olisi, mutta kaikki oikeastaan huonetoverit oli lähtenyt niin jo eteenpäin ja kotiin, niin jäätiin odottavalle kannalle. Ja, ja tuota, sitten tammikuun siinä alkupuolella löytyi sieltä tehoosastolta toisen lapsen virtsaviljelystä, tämmöinen e-koli ESPL, ja hän oli myös aika vasta kaksi kuukautta vanha huonokuntoinen lapsi, joka oli ollut koko ajan sairaalassa. Ja siinä vaiheessa päätettiin seuloa sairaalassa vielä niin kuin sisällä olevat huonetoverit. Eli me ei yleensä niin kuin seulota niitä, jotka jo jo lähtenyt kotiin, kerta sinänsä niin tämmöinen e-koli ESPL, ja nyt ei luota niin niin suuria infektioita, että eihän meistä tiedä, kuka meistä on kantaja tälläkin hetkellä ja kuka ei. Mutta ne, jotka on siellä sairaalassa ja teho ja pyörii kuntosin, niin niistä me halutaan tietää. Ja, ja tuota, sieltä ei löytynyt niin ketään. Ja sitten tuossa maaliskuussa niin sitten yhden potilaan ää, haavasta löytyi vuodeosastolla E. coli ja sekin, tämä on aika niin kuin, epätavallista, että meiltä löytyy niin kuin haavoista ja näistä niin kuin sellaisilta potilaita, jotka on hoitojaksoilla sisällä. Niin, tota noin, niin tehtiin kartotus ja sitten me pistin ne tämmöiselle janalle ja tässä näkyy, että, että täällä on nyt se ensimmäinen, täällä on se toinen, täällä on se kolmas ja sitten kun katsoin, niin ne oli ollut tässä vaiheessa teho samassa huoneessa samaan aikaan. Muuten ne ei niin kohtaa kertanaan. Eri värit on niin eri osastoja. Tässä on teho on tällä sinisellä ja vuodeosasto yksi on keltaisella ja sitten tämä vihreällä. Ja tässä vaiheessa taas niin THL ystävällisesti tuli avuksi ja, ja, nyt meidän kysymyksen asettelu oli, että onko ne päässyt leviään siellä teho-osastolla. Kerta teho-osastolla E. coli ESP-potilaat on tilaeristyksessä tämmöisessä isommassa huoneessa tunnetutkin kantajat jos on sitten klepsilab tai MRSA tai joku muu MDR-kantaja, niin, niin, silloin on, ne on omassa eristyshuoneessa, mutta tilat ei niin kun, riitä kaikille. Ja tota, sitten niin kuin sanoin, että tämä, nyt, tää viimeinen lause oli niin hyvä, että, et, et selvää niin kun, leviämistä ei todettu, eli silloin voidaan ajatella niin, että, että ne pitää niin kuin, ne tilaeristykset. Eli mun mielestä niin kuin meidän näillä epidemioilla ja muilla näillä ryvästymillä, niin on sille onnellinen loppu, että niistä on otettu niin kuin opiksi, niitä on niin kuin, äh, ja, ja, pidetty koulutuksia ja, ja tota noin, niin, että jos se taso on niin kuin tarpeeksi korkea, niin se niin ehkäisi sitä, että, että, niitä epidemioita ei niin kuin pääse tapahtuu. Mutta on hyvä mun mielestä välillä niin kuin tarkistaa sitä, että onko, sillä niin kuin, onko sitä käynnissä vai ei. Ja Nämä tietysti nyt koskevat erikoissairaanhoitoa ja, ja, meilläkin me katsotaan sellaisia potilaita ja seulotaan, jotka tulee takaisin ja menee tietysti se huonokuntoisia, että semmoisia hyväkuntoisia, vaikka nyt tyrä leikattu niin ja menee kotiin, niin, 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 niin niitä me ei seulota niin eikä soitella kotiin mitenkään. Ja ää, tota, ESPL-kantajista me eristetään klepsella niin kuin aikuiset hussissakin, niin kaikki. E-kolikantajista hussissa ei ei aikuisia oikeastaan niin kuin eristetä, mutta me eristetään alle seitsemän vuotia Ajattelen niin, että yli sen osaa käsihygynä, kun on mennyt kouluun, että, että sinne vessan, vessanpytystä tämä ei niin kuin leviä. Meillä on myöskin isojen lasten kastrokirurgisella osastolla ja urologisella osastolla seulottu, eikä ole ikinä löydetty ketään, joka olisi käyttänyt samaa vessaa tai samaa suihkua tai jotain tällaista. Eli niitä me ei enää niin kuin sinänsä seulota. Ja on sanottu, että pyttyyn kukaan ei saa mennä. Niin sen verran pitää vahtia niitä lapsia, että ne ei pistä päätä eikä käsiä sinne. Mutta että riskiosastoilla niin kaikki SPL-kantajat järjestetään. Ja seulontakriteerit on niin, että osastolla sisällä olevien huonetorvereiden niinku riskikartoitus tehdään pääsääntöisesti siltä hoitojaksolta. Että jos on niin kaksi isoa lasta, niin ei välttämättä sitä huonetoveriakaan niin seulota. Ja passivointikriteerit on niin, että koska meiltä näitä E-koli-ESP-kantajiakin tota niin eristetään, niin, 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 niin osa niistä passivoituu automaattisesti. Se tarkoittaa sitä siis, että hygieniahoitaja ne passivoi noin vuoden kuluttua, eli esimerkiksi lapset, jotka on tullut virtsatieinfektiossa sisään, ja, ja ei ole muita hoitojaksoja sitten sen jälkeen. Ja jos on hoitojaksoja sairaalassa, niin, niin sitten negatiivisilla näytteillä. Että jos on kolme kuukautta viimeisestä positiivista, ottaahan kahdet näytteet rektumista ja sitten me passivoidaan, eikä meille ole tullut pahasti niin takkiin näistä. Että mä en tiedä, voi olla, että koko muu Suomi ei välttämättä näitä passivoi, mutta, mutta tuota, me tehdään näin. Ja pneumoniista niin, niin, on niin, että, että vuoden päästä aikaisintaan ja kolme negatiiviset näytteet. Ja usein sitten kysytään, että miten sitten ne vanhemmat, että nyt kun lapsen on kanta ja muuta, niin lapsi, vanhemmat saa liikkua osastolla vapaasti. Ja opetetaan niin kuin hyvä käsihygienia ja muuta, että siinä ei ole niin kuin mitään rajoituksia. Ja sitten se loppuu tähän. Kiitos mielenkiinnosta. Kiitos, kiitos Leena. Kyselläänkö nyt sitten tosiaan tyypittäjiltä, että jotain kommentteja lisättävää? Jari, sulla, sulla näihin tähän mikrobiologiseen puoleen, kun avustitte näissä tutkimuksissa. Joo, mä muistan, tota noin, että aikaisempaa, jossa olin useampia lajajakin, tota siinä mielestäni oli kysymys kahdesta asiasta. Öö, osa, osassa oli ihan selvää tämmöisen yhden bakteerikannan leviämistä, jos me katsottiin siihen aikaan, se oli PFG, se tyypillismenetelmä, mutta siihen liittyy muistaakseni tämmöinen erikoisuus, että se resistenssitekijää, me uskottiin, että se oli siirtynyt eri lajeihin, ja se oli tapahtunut Jaha. siellä. Ja silti sen lisäksi tapahtui vielä, kun se oli siirtynyt tämmöiseen lajiin, niin sitten sen, sen tietyn lajin kantojen leviämistä. Ja tämä on tämmöinen erittäin... Että, sanoo, että en tiedä, miten asiaa pitää tulkita, että kun tuota, noin, puhutaan resistenssitekijöiden leviämisestä, että kun silloin ei koskaan oikein tiedä, että mistä se tulee. Kun me tiedetään, että normaali mikrobistossakin saattaa olla näitä ihan sillä kannoilla näitä resistenssitekijöitä, ja nehän saattaa sieltä sitten taas siirtyä johonkin toiseen. Että se tulkinta, että siinä me ollaan me on tota, hyvin heikolla puolella, miten me tulkitaan niitä. Sitten kun me ollaan ihan näiden bakteerikantojen kanssa tekemistä, siinä meillä on jo niin paljon kokemusta ja pitkät perinteet, että me osataan tietää ja sanoa, että mistä on kysymys. Me, Mutta tämä samasta residen... Niin, niin, niin. kanssa ollaan paljon enemmän tota, noin, ää, <laughs> niin, ymmällämme, että miten, se, miten, se, miten, miten ne pitää tulkita, mutta tota noin, silloin me ajateltiin, että kun ei ole ollut aikaisemmin tämmöistä, että yhtäkkiä tämmöinen tulee sitten se samanaikaisesti alkaa löytyä muualta. Ja sitten me katsottiin jotain muita asioita, mitkä siihen liittyvät, niin ajateltiin, että kyllä se varmaan on siirtynyt toiseen lajiin ja sitten se niiden, niiden leviämistä niiden sen lisäksi. Että siinä on nyt tämä koko ekonomisen mistä Laura puhutaan, tulee mahdollistamaan myöskin, että resistenssitekijöiden, puhutaan siirtyvistä elementeistä, niiden paremman on tai tämmöisen ymmärtämisen. Mutta tokihan se vaatii sitten vielä kokemusta, että me tiedetään, mitä se tarkoittaa. Joo. Tämä vähän selvitti tätä monimutkaista asetelmaa. Ja, mutta todella, niin kuin sanottu, niin nämä varotoimet teidän, niin kohdistettiin näihin suuren potilaisiin. Ja teillä tosiaan oli näitä invasiivisiakin infektioita. Joo, ja tuntui jo. jotenkin, niin kuin, tämä keskimmäinen, niin kuin, se, mikä oli teho on Mulla, että, että se teki, niin kuin, se siis kahden verestä, että ei kolioita, ei ole totuttu, niin kuin, että siitä näkyy vaan, niin virtsateinfektiossa. Että liikkeelle. Tai, niin, Joo. että se oli, en tiedä, jotenkin oliko jotenkin sitten virulentimpi kanta tai jotain. Mm. Mutta että sen jälkeen sillä osastolla tuli vielä yksi ja me sitten sitäkin kysyttiin THL ja se oli eri kantaa. Niin kuin, ja silloin me todettiin, että, että ei ole leviämistä. Mutta että muutenhan se on niin mahdotonta sanoa kerta EKL ja ESPL ja hän löytyy mm. niin tosiaan aina silloin tällöin niin kuin muutenkin. Ei ole vasta sy synty sy voi olla, että tämmöinen tapahtuu vastaavalla me... tavalla, kun tosiaan äidin MRSA voi vastasyntyneen sen tarttua ja sitten on ollut näitä, näitä vastasyntyneen ykkönen epidemioita. Yeah. Joo. No mennäänkö, onko vielä kysymyksiä? Tämä on nyt aika hämmentävä tämä ESP-kysymys, <laughs> mutta tosiaan niin kuin sanottu, niin se, että tosiaan on vähän erilaiset varotoimet tosiaan e-kooliin joka on tämmöinen vähän sotkuisempi asia kuin sitten tämä klepsiella, joka on useimmin klonaalista, mutta ei ole mahdotonta, että e ESPL on myös klonaalinen, mutta miten näitä nyt sitten saada kiinni, niin se onkin aikamoinen haaste. Mutta tässä nyt yksi, yksi esimerkki, joten millä, millä, lailla voidaan lähteä liikkeelle. Onko niin, että mennään eteenpäin? Oletko Onko vielä? Tät Anteeksi. Et mennäänkö eteenpäin? Joo, joo. Joo. joo, Niin, vai oliko sulla jotain mielessä? Ei. Ei. Seuraava luennoitsija, onko se sinä? Niin. No, se,